Jos haluatte saada hyvän bassen, piti olla niinku aika pöytään niinku, mutta vähän paremmin niinku. No kun te saatte P, mutta ja sitten TS. Ja sitten tulee tausta, joka on sano tänne vai koko biisin ajan, ja sieltä tulee ja yhtäkkiä sä voit pysäyttää sitä. Ja myös on aika paljon muita asioita, mutta jos haluat hyvän biisin, ja jos haluat, että se on helppo, tee niin kuin mä. Myös suu voi niinku tehdä biisin aika niinku. No niin, tää on mun oppitunni tänään. Te voitte sitten tsekata Noobin oppitunti. Mä en kyllä usko tota ihmistä. Jos haluatte täydellinen basetti, te piti olla hulluja. Niinku. Noin te saatte hyvä niinku. Ja se tulee. Ja sitten se jännä juttu ei ole niin tärkeä kuin se sekoilette niinku mä. Se on niin täydellinen. Mä en usko tota proota. Se on aika huono. Kato, mä oon ihan paras. Kato. Go, go. Go, go. Go, go. I am out, so let's face it. Noobson. Noobster. Kiitos katsomasta mun videon. Mä sain ihan hirveästi apua mun kaverin kanssa. Mitä? Mä sain apua mun kaverilta nimeltään. Sensuroitin. No ihan sama. Kiitos teille kaikille. No niin, otan sen mun pois. Kiitos kaikille katsomassa. Deadly Frog is out.